Olen Anna-Maija Rautiainen. Työskentelen Pro Agria Oulussa, Kuusamossa, maitotila- ja talousasiantuntijana. Näissä töissä Pohjois-Savossa ja täällä Kuusamossa olen ollut kaikkiaan hieman yli 20 vuotta. Ja olen nähnyt työssäni maitotilojen, erityisesti maitotilojen kehityksen ja sen, miten ympäriltä toiset tilat lopettaa, miten tilat ajautuu taloudellisiin vaikeuksiin. Ja olen huolissani myös kuusamolaisten, erityisesti nuorten maatilayrittäjien tulevaisuudesta. Minulle tärkeää on se, että saisimme kotimaista ruokaa pöytään. Haluan itse kulutustottumuksillani en tukea, vaan huolehtia siitä, että meillä olisi tulevaisuudessakin sitä kotimaista ruokaa. Kuusamossa on tällä hetkellä maitotilojen lopetustahti noin 4-5 maatilaa. Viljelijät jäävät eläkkeelle tai lopettavat muuten tuotannon. Kuitenkin meillä täällä Kuusamossa on paljon nuoria, ammattitaitoisia yrittelijäitä, maitotilallisia. Ja toivoisin, että heillä olisi myös mahdollisuus jatkaa tätä yritystoimintaansa kenties vielä seuraavaan sukupolveen saakka. Ja sen takia toivoisin, että me voisimme toimia sillä tavalla, että kannustaisimme heitä ja kenties tulisimme hieman vastaan näissä investointiasioissa. Ei kapuloita rattaisiin, ei valituksia kaikesta, vaan ehkä kenties mieluummin rakentavia ehdotuksia siitä, kuinka asiat olisi hyvä tehdä. Nykytilannetta, jos ajattelee, niin 20-30 lehmää voi tänä päivänä vielä antaa viljelijä perheelle sen toimeentulon, mutta ei se 20 vuoden päästä enää anna. Ja tällä hetkellä on kuitenkin investointituet olemassa, jotka nyt sanotaan helpottaa sitä investointia jonkin verran, mutta suurin ratkaisevin tekijähän se on, että mikä on ilmapiiri alueella, mikä on yrittäjän osaaminen, tahtotila, että päästään niin kuin eteenpäin. Mutta se, että mun laskuopin mukaan tänne pystyisi karkeasti rakentamaan varmaan 10-15 sadan lehmän navettaa ja ei vielä tulisi maito yli äyräitten. Ja aina se varmempaa on se maito, kun se tulee läheltä ja niiltä tiloilta, jotka on tämän Kuusamon osuusmeijerin, osuuskunnan jäseniä, kuin se, että ostetaan niin kuin se maito jostain muualta, kun kilpailuviranomainen näin pakottaa. Ja toisaalta sitten, jos ei ole maitotiloja täällä, niin se on naudanlihan tuotantokin vaikeuksissa, koska suurin osa nautatiloista kuitenkin kasvattaa maitorotuisia vasikoita ja niitähän ei tule, jos ei ole lehmiä, jotka lypsävät maitoa ja noin kerran vuodessa sen yhden vasikan pyöräyttävät ja joka toinen vasikka on sonni ja pääsee sitten jatkokasvatukseen. No, mun mielestä maaseudulla on monenlaisia mahdollisuuksia. Ja nyt mitä on lehdistä lukenut ja tällä hetkellä aika paljon tämä Green Care-asia on tapetilla ainakin hankkeiden puolesta ja joitakin yrityksiä, yritysesittelyjä on lehdissä ollut. Että mun mielestä se olisi hirveän hyvä ratkaisu osalle vanhusten huoltoon, jossa periaatteessa pystyisi maatiloilla ehkä joku 3-5 vanhusta asumaan. Siellä olisi toimintaa, tekemistä, olisi ehkä se kissa, jota saisi silittää, olisi mielekäs arki. Totta kai sitten on niitä, jotka ei pärjää tämmöisessä, jossa omaa toimisuutta tarvitaan. Ja kenties on niitä, jotka eivät viihdy seurassa, mutta ainakin niitä, mitä kokemuksia on lukenut, niin tämmöisissä maatiloille sijoittuvissa perhekodeissa, niin
asiakkaat viihtyy ja voivat paremmin. Siinä vaiheessa, kun sanotaan 100 lehmää navetassa, niin alkaa olla jo mahdollisuus siihen, että yhteistyössä toisten isojen tilojen kanssa pystyttäisiin käsittelemään lanta sillä tavalla, että siitä saataisiin biokaasu erilleen. Ja toisaalta sitten näillä lannan käsittelymenetelmillä saataisiin myös ravinteet paremmin kasvien hyötykäyttöön. Ja toisaalta sitten se, että jos vesi erotellaan karjanlannasta pois, dietteistä pois, niin huomattavasti vähemmän tonneja tarvitsee tuolla tien päällä kuljettaa. No, minun mielestä siinä ei ole oikeastaan niin kuin ristiriitaa. Hyvin hoidettu nykyaikainen maatalous pystyy aivan hyvin olemaan taajamankin vieressä. Itse olen asunut sillä tavalla, että toimivalle karjatilalle on ollut semmoinen 300 metriä. Eikä ole millään tavalla niin kuin asumista ja elämistä haitannut, että se mikä ilo elävästä maaseudusta, maaseutuympäristöstä on se, että ympäristö on hoidettu yleensä ja sikäli kun eläimiä kesäaikaan pystytään laiduntamaan, niin kyllä se aika monelle turistille, matkailijalle, niin se lypsylehmäkin on aika eksoottinen eläin. Toisaalta jos ajatellaan sitä, että kun näillä Metsähallituksen alueella on näitä paimenviikkoja myynnissä lammaspaimenille ja niistä on kauhia kisaa. Että alle 10% kun niistä, jotka haki, niin viime vuonna pääsi niille paimenviikoille, niin siinä kyllä voisi olla ihan bisneksen paikka. Siellä oli kuitenkin 2900 jotakin henkeä, jotka eivät päässeet paimenlomalle. Ja varmaan se paimentaminen onnistuisi nuorkarjan kanssa siinä, missä ei lampaittenkin. Toki lammas on huomattavasti helpompi nostaa kainaloon, jos tulee hätätilanne. Kyllä maaseudun masterplan olisi Kuusamossa suotava olla. Se loisi tiettyä turvaa yrittäjille, jotka suunnittelevat investointeja, tekevät investointeja siitä, että on olemassa joku linja, johon voi luottaa, jonka mukaan voi elää. Tällä hetkellä ikävä kyllä Kuusamossa on, miten nyt sanoisi, varovaisen kielteinen asenne maitotilojen investointeihin. Ajatellaan, että navetat haisee ja se karkottaa matkailijat. Hyvin hoidettu nykyaikainen navetta ei välttämättä kovin kauas haise. Minun mielestä tässä laitosruokailussa voitaisiin oikeasti ottaa tavoitteeksi se, että paikallista raaka-ainetta käytettäisiin. Täällä on poroja, täällä on kalastajia, täällä tuotetaan naudanlihaa, täällä lypsitään lehmiä. Olisi myös hienoa, jos tänne saattaisiin perunanviljelijöitä, marjanviljelijöitä hieman laajemmassa mittakaavassa kuin tällä hetkellä on. Ja sitä kautta sitä lähiruokaa ruokapöytään ja toisaalta työpaikkoja, niiden säilyttämistä ja verotuloja kunnalle. Ja toisaalta hyvä se turistinkin on tietää, ja nähdä se, että mistä ruoka tulee. Ruoka ei tule suinkaan kaupasta, se tulee maalta ja vedestä.